Chili Ile, terve! Tällä kertaa pikkusen erilainen video. En ole ruukannut hirveästi niin sanotusti vaan ajatuksia kertoa, mutta nyt itse asiassa tämä oli semmoinen asia, mikä vaikuttaa mun kanavan tulevaisuuteen melko lailla. Ja ei pelkästään mun kanavan, vaan itse asiassa joka ikisen pienen YouTube-kanavan tulevaisuuteen vaikuttaa niin paljon, niin ajattelin, että pikkusen avaa ajatuksia, niin moni on teistä varmaan jo aiheesta nähnyt videoita, on aiheesta lukenut, eli tämän ei ole tarkoitus olla mikään semmoinen tietoisku sinällään tai uutinen, vaan lähinnä tosiaan niin kuin omia ajatuksia aiheesta. Tällä viikolla YouTube ilmoitti, että se muuttaa kaupallistamisen ehtoja. Niin on tehty aikaisemminkin, viime vuonna YouTube muutti kaupallistamisen ehtoja siten, että kanavalla piti olla 10 000 katselukertaa yhteensä, että video pystyy kaupallistamaan. Ja jos joku ei siis tiedä, niin se kaupallistaminen tarkoittaa sitä, että kun siellä video alalaajassa esimerkiksi näkyy se pois klikattava mainos tai niitä mainoksia, mitä näkyy sen videon siellä sivulla, tai siis ei videon, vaan sen niin kuin videon vieressä se tilaa niin siellä sivulla, tai sitten niitä lyhyitä videopätkiä, mikä pystyy ohittamaan niin ennen se video alkua, niin ne on siis sitä kaupallistamista, ja tubettaja saa niistä sitten hyvin hyvin pienen rahan sitten jokaisesta näytetystä mainoksesta. Ja nyt tosiaan YouTube muutti sitten niitä käyttöehtoja alkaen 20. helmikuuta, että nyt, jotta videot pystyy kaupallistamaan, niin täytyy olla 1000 tilaajaa ja 4000 tuntia katteluaikaa videolla yhteensä. Sinällään miten tuo sitten vaikuttaa, niin minunkin kanavaa ja joka ikiseen pieneen kanavaan, niin ei ole niinkään se raha. Siis rahastahan tässä ei ole kyse. Mulla oli viime kuussa oli mun kaikkien aikojen paras kuukausi ja mä tienasin YouTubella 5 €, jolloin rahasta tässä ei ole ollenkaan kyse, että sehän on niinku, ei kenenkään talous on kiinni sitä 5 €, jolloin mä en on niinku, tätä videota tee sen takia, että mä valittaisin, että mä en saa 5. Eikä yksikään, jolloin tämän samankokoinen kanava kuin mulla, niin ei sitä niin kuin rahan takia tee sitten, että ei tosiaan, niin kuin sanoin, niin 5 € ainoastaan tienannut, niin missä tässä nyt sitten on kyse, niin YouTube tällä toiminnalla sanoo, että jos sulla on pieni kanava, niin ja ainoastaan ne isot kanavat on tärkeitä. YouTube perustelee tätä sillä, että ne haluaa varjella YouTubea pahalta sisällöltä ja huonolta materiaalilta. Tässä siis kaikki juontaa juurensa, jos et tiedä, niin tämä kaikki juontaa juurensa siis siitä, kun muutama todella iso tubettaja niin teki pienen, siis minun silmään pienen virheen. Mutta se aiheutti sen sitten, että moni mainostaja sitten pahoitti mielensä ja sanoi, että veti sitten omat mainoksensa pois kokonaan YouTubesta. Se maksoi YouTubelle tosi paljon, että kun he eivät halunneet tämmöisen materiaalin yhteydessä näytettävän omia mainoksia, niin tämä kaikki juontaa tosiaan juuresta sieltä. Ja YouTube sitten tällä uusimmalla päätöksellä nyt sitten haluaa varjella sitten kanavaa siltä huonolta ja pahalta sisällöltä. Niin tässähän se YouTube sitten sanoo, että jos sulla on pieni kanava, niin sun materiaali on pahaksi. Sun materiaali on ja tämähän vie pohjan koko siltä, mitä YouTube alun perinkin oli, että kuka tahansa pystyy laittamaan sinne videoita ja kuka tahansa pystyy ilmaisemaan ittiään. Niin sehän koko YouTuben periaatteelta vie sitten pohjaa, koska ainoastaan on se, että jos sun kanava on pieni, niin se on automaattisesti sitten vähempi arvoinen. Ja se, miten tämä sitten tulee näkymään minunkin kanavalla ja lähinnä minkä takia mä tätä videotakin sitten teen, että ja koskee tosiaan kaikkia muita pieniä kanavia, että nyt kun YouTube näin räikeästi priorisoi isot kanavat sinne niin kärkeen ja tärkeäksi, niin sitten esimerkiksi kun se YouTuben algoritmi on helvetin mutkainen, niin se on sitten siten, että kun sä sinne hakukenttään kirjoitat jotakin, niin se totta kai sitten priorisoi näitä isoja kanavia, niitä hakutuloksia, jolloin jos et sä vaikka minunkin videoita tai sitten
kenen tahansa mun pienen kanavan videota, niin jos et sä tarkalleen ottaen tiedä, kenen kanavaa sinä olet hakemassa, ja jopa kirjoita sitä siihen hakukenttään, niin sä et löyä sieltä mitään. Se tulee joskus sinne sivulle 7-8, eikä kukaan, joka hakee jotakin YouTubessa, ei kellaa niitä hakutuloksia sitten sinne sivulle 7 saakka. Jolloin tämä tulee sitä kautta sitten vaikuttamaan, että YouTube ei myöskään sitten, kun se antaa niitä videoehdotuksia, niin se ei myöskään sitten niin paljon ehota niitä pieniä kanavia, vaan niitä ainoastaan isoja kanavia, jolloin pienet kanavat pienenee entisestään, ne saa entisestään vähemmän näkyvyyttä, jolloin niillä on entistä vaikeampi saada sitä kasvua sitten aikaan. Mä oon tehnyt itse tätä kanavaa kohta 2 vuotta ja suoraan sanottuna mä oon ylpeä tästä mun kanavasta ja sen, mitä mä oon saanut sillä aikaa. Mä muistan sen, mä en ensimmäisen niin puolen vuoden aikana, mä en varmaan koko puolen vuoden aikana 50 senttiä tienannut. Niin mä muistan sitten sen, että sitten kun mun kanava lähti, niin kun suosio lähti kasvaa, ja varsinkin nyt tuo viime kuukausi, niin se oli semmonen niin sanottu henkinen palakinto. Mulla tuli ihan älyttömän hyvää mieli, kun mä näin, että voi vitsi, miten paljon mun videot on katsottu, ja mä tienasin 5. Niin kuin sanoin alussa, että kyse ei ole tässä rahasta, enkä mä niin kuin sen takia tätä videota tee, että yhykö mä menetän 5, vaan siis se palkinto oli tosiaan henkinen palkinto, jos näin voi sanoa, eikä kyse ole rahasta. Ja mitä tulee sitten uusiin kanaviin, jos joku miettii, että hei, pitäispä perustaa kanava, niin kyllä se aika lailla lyö pohjaa ja motivaatiota siinä, kun sä tiedät, että hei, jotta sun kanava millään tavalla noterattaa missään, niin sulla pitää olla 1000 tilaajaa ja 4000 tuntia kattelua. Niin se on aika kova setti lähteä tyhjästä sitä raapimaan. Siinä tiedotteessa oli myös, että 99% YouTubessa olevista kanavista tienasi viime vuonna alle $100, jolloin YouTube panostaa siihen yhteen ainoaan prosenttiin ja pitää niitä sitten parempana. Ja ne, jotka kuuluu siihen 1%, jolla on miljoonia, kymmeniä miljoonia tilaajia, niiden videoita katsotaan 100 miljoonia kertoja kuukaudessa, niin ne tienaa jo, parhaimmillaan tienaa jopa 1 000 000 kuukaudessa. Niin ne kanavat, siis kaikella kunnioituksella isoja kanavia kohtaan, itse seuraan monia isoja kanavia, niin kuitenkin ne tienaa jo YouTubella niin paljon, että ei niille tarvi minun mielestä ainakaan niin kuin lisää lähteä kasvattamaan sitä, miten paljon ne tienaa, vaan ennemminkin motivoisi sitten niitä pieniä tubettajia tekemään entistä parempia videoita ja entistä enemmän sitä, kun ne sitten saisikin siitä jotakin. Niin kuin sanoin, että mulla se 5 tuntui niin hyvältä, että mä tienasin 5 euroa sillä, niin se, että jos se olisikin 10, niin olisi ollut, että voi saakeli, että mä saan kasvatettua 5-10, niin ennemminkin nimenomaan pitäisi panostaa niihin pieniin tubettajiin. Tätä on jatkunut jo pitempään. Mulla on käynyt monta kertaa siten, että kun mä oon ainoastaan ladannut sen videon YouTubeen, että mä en ole edes julkaissut sitä, jolloin sitä ei ole vielä yksikään vielä päässyt katsomaan, niin siitä huolimatta YouTube on tiennyt sanoa, että hei, sun videossa on materiaalia, josta kaikki ei välttämättä tykkää, ja me rajoitetaan siinä näkyvää mainosta. Jolloin mistä YouTube voi tietää, että onko siinä paha materiaalia, pahoittaako joku siitä mielessä, kun sitä ei ole yksikään vielä edes katsonut. Jos nyt joku miettii, että meinaanko mä lopettaa videoiden tekemistä, niin ei, en meinaa, koska ei tässä ollut tosiaankaan kyse mulle rahasta, että mulle nyt sille 5 euroa on nyt melko lailla sama, että saanko mä nyt ylimääräisen 5 vai en, niin en meinaa tosiaan lopettaa videoiden tekemistä, että ei niitä ihan entisen tappaan, mutta kuitenkin, että jos niin kuin joku sitten, joka ei tiedä mun kanavasta, niin ei välttämättä tämän myötä tule koskaan mun kanavaa löytämäänkään, jolloin mun kanavan kasvaminen tulee vaikeutumaan huomattavasti. Ja niin kuin sä oon aikaisemmin sanonut, niin se koskee kaikkia pieniä kanavia. Yksikään pieni kanava ei tämän myötä niin tulee olemaan vaikeampaa sen kanavan suosion kasvattaminen. Niin nyt jos jollakin tapaa haluat mua auttaa, niin jos et ole tilannut mun kanavaa, niin tilaa se kanava. Nyt siitä on oikeasti ihan mielettömän iso apu. Ja mä tiedän, tää saattaa kuulostaa pikkusen nytten kalastelulta, mutta mä en tosiaankaan tarkoita sen enempää kalastella niitä tilauksia, vaan ylipäätään se, että jotta minun eikä kenenkään muun pienen tubettajan kanava hukuu sitten sinne
YouTuben algoritmiin, mikä tarkoittaa sitä, että jos sä katot jotakin ihan mitä tahansa kanavaa, mistä sä tykkäät, ja silloin alle 1000 tilaajaa, niin jos et sä sen kenen tahansa pientä kanavaa oot tilannut, niin ehdottomasti tilaa se, eikä pelkästään mun kanava. Mutta hei, kiitos kun sain kertoa mieltäni painavia asioita. Minä oon Chili Ile ja YouTube haista paskaa.